Henning Sulberg 9, Karlimeister 10 ja Andersson 11. Ja tämä koko osasto mahtuu minuutin sisään. Tämä on Khalidal Qassimi Fordin teräsautolla. Pieni osuma sinne sisäpenkkaan ja siitä sitten tien ulkopuolelle ulos. Game over, sanoo karttalukija, ja niinhän se on. Ei muuta kuin Sheikin vehkeet kuntoon ja lauantaina sitten Fordilla superralliin. Aika harmittoman näköinen ulosajo, mutta siihen se auto sitten...